Arktiset markkinat ovat yksi Arktikumin suosituimmista yleisötapahtumista. Tunnelmallisen markkinatapahtuman järjestää Lapin yliopiston Arktinen keskus yhdessä Peräpohjolan kehitys ry:n ja Lapin yliopiston taideopiskelijoiden kanssa. Mutta ovatko taideopiskelijan myymät korut taidetta vai käsityötä? Tuotteet on käsityötä ja noin vuosi sitten on alkanut niitä tekemään. Ja pääasiallisena materiaalina niissä on kierrätystuotteet. Eli koirien palkintoruusukkeista on tehty suuri osa rintakoruista ja sitten hiuskoristeissa on erilaisia kierrätysmateriaaleja. Eli materiaalit on kirpputoreilta ja muualta hankittuja. Mun mielestä on ihan henkilökohtaisesti mahtavaa nähdä, että täällä on näin paljon erilaisia kädentaitajia. Ja tää on niinku, ei ole kuollut kulttuuri, mitä tässä vähän aikaa sitten jo pelkäsin, että tämä yhteiskunta on niin kiireinen ja niin toisenlainen, että ehtikö kukaan tehdä enää mitään. Ja täällä monet kertoo, että ne on ihan normaali päivätöissä ja sitten omailla ajalla tekee näitä tuotteita. Niin ihan näillä markkinoilla on niin kuin semmoisessa kannustavassa ja hyvässä hengessä, että ei haittaa, jos joku ei osta tästä minun pöydästä, että kun naapuripöydästä joku ostaa, niin se tuo ihan yhtä lämpimän mieleen, että ihmiset on kiinnostuneita kädentaitajista. Arktisen keskuksen arktiset markkinat valtaavat Arktikumin vähän ennen joulua. Moni kävijöistä etsiikin markkinoilta joululahjoja sekä jouluista tunnelmaa. Myös myyjät odottavat jo joulua. No, odotan joululta etenkin rauhoittumista ja hiljentymistä kaiken tämän kiireen keskellä. Ja aion viettää joulun täällä Rovaniemellä mun miesystäväni kanssa. Ollaan täällä ihan keskenään meidän 4 kissan kanssa. Ja lahjoja kyllä annan läheisille ja suurin osa on itse tehty ja oman yrityksen tuotteita, mutta sitten on toki poikkeuksiakin. On aivan ihanaa, kun pääsee lomalle. Mullakin tosiaan, kun on perhettä, niin saadaan viettää semmoista yhteistä aikaa ja veljen perhe etelästä tulee tänne meille kylään. Mutta joululahjoista mä mietin, että kyllä mä oon sitä ihan kaupankrääsääkin ostanut ja se johtuu varmaan siitä, kun pieniä lapsia, niin kaikki lapset ei ole ehkä sitä parasta kohderyhmää näille mun tauluille. Voi olla, että onkin, mutta siellä on ihan Cars-autoja ja muuta tämmöistä. Mutta aion kyllä loput joululahjaostokset tehdä ihan tänään täältä näiltä markkinoilta, että ne, jotka ei ole lahjoja vielä saanut, niin saa kyllä ihan käsin tehtyjä kotimaisia.